Moro, tervetuloa uuden videon pari. Jos oot kattonut useamman videon ja tykkäät mitä mä teen, niin laitahan kanava tilaukseen, niin saadaan se 2000 tilaajaa täyteen. Tänään testataan, että onko alkuvuoden reeneistä ollut mitään hyötyä. Spooni vastaa Golf Studioksen driveri, 6 vetoa, katsotaan mitä tässä oikein tapahtuu. Tää on pisin lyönti. Martin Borgmeieri ja Seppo Rädy ohjeilla. Ready up, Mika Kyllönen, Gordon, ilman muuta. Aja sinne! Os! Spoon. 147,5 pallo, se on kyllä hyvin. 99 mailas, siinä on vielä. Mä uskon, että pikkasen on enemmän, mutta nyt painetaan tuolla driverilla, katsotaan mitä tapahtuu. Tässä on sellainen hauska juttu, että mä oon nää kaikki viikot tai koko talven luullut, että tässä on X varsi, kun tuossa lukee X, mutta eihän tää mikään X, kun R varsihan tää on. Ja perusregulaari, mutta ei anneta sellaisten asioiden haittaa. Se on miehestä kiinni, eikä keihäästä. Terveisi. Tiedätte kyllä kuka. Katso taivaan sinne. Tähti kirkkain on. Raiverihan sen sitten voitti, vaikka ei osunut kuin yksi latu. Pakko sanoa, että ei olisi ehkä pitänyt tarkistaa, että se reguvarsi, niin se ihan pikkasen saattoi häiritä tätä suoritusta niin kuin henkisellä puolella. Mutta ihan hyvä, ja näitte sitten, mailanpään nopeus ei 106. Se on aika hyvä. Viimeksi kun tässä on roiskittu sitä pituuslyöntihommaa, niin silloin taisi olla aika tiukkaa sen 105 rajan kanssa, niin 106, niin pientä kehitystä on tapahtunut. Tähän mä voin laittaa niin viime viikolta niin PRGR, niin temmoin Spoonilla hallilla niin ennätyksiin, niin 105 oli kovin noteeraus ja oli siellä 103 ja kaikki, niin tässä näitä pyörii, niin kattokaa nyt näitä, niin kyllä pientä kehitystä on tapahtunut ja se johtuu tästä alkuasentohommasta. Se mikä viime viikon videossa se Heinihaapala alkuasentohomma, niin kyllä ne vaan toimii, että sieltä on tullut, että mikään muu ei ole muuttunut kuin se. Ja sitten Martin Borgmeierin ohjeet, että kierrossa niin nostaa itteensä ylöspäin ja vasent kantapäät niin paljon ilmaan kuin pystyy. Ja sitten suunnanvaihdossa niin
tempasee se sinne maahan täysillä, niin sieltä sitä voimaa tulee. Niin näin se toimi. Ja ai niin, hei, pari viikkoa sitten pelasin sitä Niinikosken Henkan kotikenttää ja sitten sen kierroksen jälkeen, niin siinä mulla oli pikkasen aikaa vielä jäljellä, niin tempasin vielä toisen kierroksen ja tulosta nyt en muista, mutta sekin tulee tähän näin, mutta kattokaa tää, mitä tapahtui kakkosväylällä. Nyt kun ollaan kerran tänne Conway Farmsille asti tultu, niin vedetään toinen rundi tähän putkeen. Nyt ilman mitään show-elementtejä ja selityksiä, niin nyt mä vaan lyön, niin katsotaan mitä tässä tapahtuu. Et uusinta aina voi ottaa uusina, aina voi ottaa uusina. Robert Heleniukselle vaan terveiset, MM-ottelu. Ja elämä on helppoa. Näittes te he. Se oli holari. Tei holari he. On se. Kova äijä. Yes, yes, yes. Mä ajattelin, että siitä tulee jotkut uskonottaa tuuletukset, että ei sieltä tullut mitään. Mutta kuin seuraavalle. Turha siinä on juhli. Pallo ilmaa hei. Ei sit muuten mitään tuo. No niin. Holari on tehty. Helppo, mä oon valmis. Näin se on, kato, tällaista on tää holarin tekeminen, niin par kolme kentällä erilaisissa simulaattoreissa tulee tehtyä, mutta tuolla isolla kentällä, niin jos 5 metriä on joskus päässyt, niin se on jo hyvä. Ei voitin mä Scott Goldin viime kesän kilpailuissa, niin jotkut kuulokkeet lähimmässä lippuukilpailuissa, se onkin ainoa kerta. Tehäs tällaista, niin Martin Borgmeier on saksalainen pituuslyöntimestari. YouTubesta kannattaa seuraa, jos et ole seurannut. Niin se sanoi, että kun vedetään pituutta, niin sitten ei mitään muuta kuin mailanpäänopeus ja sitten pallon lähtönopeus. Että kaikki muu data on täysin epäolennaista. Niin laitetaan ne tohon noin ja ruvetaan kisko, painetaan tällä spoonilla, niin katsotaan, että löytyykö sieltä nyt mitä. No se rupeaa olemaan niinku siellä seuduilla. Siinä on. Pakko olla. Ei. Pistetään tosta vielä sit oikein kunnon drive. Katsotaan paljon se lähtee. Nyt lämää sitä sinne. Hyvä on. Kehitystä on tapahtunut. Niin kuin me kehonrakentajat tavataan sanoa, niin gainsei on tullut. Jatketaan tästä. Aivan mukava ja positiivinen yllätys. Niin mailan päähän 104 oli maksimi, niin nyt oli melkein 109. Ja pallon lähtönopeudenkin 105 yli, niin onhan se nyt kova, eikä se oma driveri. Se nyt on joku sitä mieltä, että kylläneen, että olisi aika hankkia oman driveri, niin ei kuin kommentti alas. Mahtoa juttu, että katsoit videon loppuun asti. Pistä peukku ylöspäin kanavaa tilaukseen ensi kerralla nähdään. Moro, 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 moro.